Niitäkin, jotka piutpaut antaa niille ajopiirtureille, usein ne tulee tuolta idästä. Sitten tietysti sattuu, jos jää kiinni, mutta niin, ne ei ole ihan niin nuukia niistä ajopiirtureista. Ja täällä todellakin on ihan hirveästi tätä liikennettä. Ja siitä puhutaan paljon ja koko ajan, että eikö saataisi tavarakuljetusta raiteille, eli junakuljetukseen. Joo, junarata kulkee niin länsi-itäsuunnassa kuin pohjois-eteläsuunnassa, mutta eihän se tietysti joka kylään mene ja näin. Ja aika paljon on sitten niin nimenomaan täällä kumin päällä eikä kiskon päällä. Moottoritiellähän täällä Saksassa pikkuautolla saa ajaa niin paljon kuin sielu sietää ja konepellinällä on hevosia, mutta siihen on sitten poikkeuksia, että jos siellä on ylhäällä taulussa lukee vaikka 60, niin sit sä ajat sitä 60 etkä enempää. Tai jos ajat enempää ja tulee poliisi, niin voi olla aika kalliiksi kävi. Linja-autot saa ajaa 100, eikä ne oikein pystykään ajaa pitempään, kun nämä on ollut vuosikaupalla jo silleen, että nämä rakennetaan niin, että vaikka kuinka sitä kaasua, niin se ei mene yli sen 100. Että on rajoitin. Ja rekat saa ajaa 80.